No niin, vihdoinkin tänään on se päivä. Hosianna 51 pihalle. Mä haluan vähän kertoa siitä jutusta teille. Mut hei, mennään tonne noin, mutta tuossa on yksi mun lempipaikka, niin mennään sinne vähän katsoa. Tulkaa mukaan. Täällä. Mennään vielä tonne ylös. Pitää vähän kiire. No niin, täällä. Tänne mä tuun tosi usein. Mä tuun tänne kattoo tähtiä ja taivaan tapahtumia ja kaikkea semmoista. Mut hei, mä kerron tästä Hoosiannasta teille. Kun toukokuussa aloitettiin Hoosianna, niin en tiennyt, että kuinka jännittävä projekti tästä oikeasti tulee. Me oltiin yhteydessä Roniin ja muutamaan muuhun muusikkoon ja keskusteltiin tästä keinoälyhommasta. Ja se on kyllä ollut aika jännittävä taival tää keinoälyasia. Se on muuttunut tässä matkan varrella tosi monta kertaa, koska tekniikka on kehittynyt ihan viikkotasolla ja joskus jopa ihan päivätasolla. Se on jännä, koska me määritettiin esimerkiksi videon tuotantomenetelmät semmoisille tavoille, mitkä silloin oli mahdollisia, koska näitä, mitä me sitten päädyttiin käyttämään, niin näitä ei ollut olemassakaan. Ja se tekee tästä projektista aika mielenkiintoisen. Esimerkiksi se videon suhteen, niin niissä 2 videossa on 3 viikkoa väliä. Ja me huomattiin ja reagoitiin aika voimakkaasti siihen, kuinka erinäköiseltä se näyttää. Kuinka iso ero siinä 3 viikossa on siitä, että mitä me saadaan koneelta ulos. Sen musiikin suhteen, niin me mietittiin, että kuinka paljon siitä musiikista pitää olla tunnistettavaa. Me opetettiin keinoälyyn kuuntelemalla semmoisia elementtejä, mitä me siihen musiikkiin haluttiin. Ja se toinen versio oli tää Hosianna 51. Se on ihan täysin sen koneen tavallaan kehittämä versio niistä elementeistä, mitä siihen haluttiin. Tämä projekti on ollut tosi hankala, eikä vaan sen takia, että tuotantomenetelmät on ollut haastavia ja välillä vähän huonosti ennustettavia. Lähinnä sen takia, että tämä on avannut silmiä siihen, että minkälaisia haasteita ihmiskunnalla tulee olemaan. Ja ne haasteet pitäisi kyllä ottaa ihan tosissaan, ja niistä olisi aika hyvä alkaa puhua ennemmin kuin myöhemmin. No mitäs nämä haasteet sitten voisi olla? No yhtenä haasteena mä näen tämän yleisen keinoälyn, eli GAI:n, joka on lähempänä kuin uskotaan. Ja silloin meidän käsitys koneista tulee muuttumaan todella paljon. Ja sitten seuraavana meillä on salaukset, ja tämä ongelma me ollaan tiedostettu kvanttitietokoneiden kehityksen myötä. Eli meidän salaukset, jotka on esimerkiksi pankkiyhteydet ja kaikki tämmöinen niin kuin tieto, mitä me käsitellään ja mitä me ei haluta, että muut saa, ne ei ole enää kauhean turvattuja. Sitten meillä voisi olla koneiden tietoisuus, eli tavallaan se, että jos ne alkaa tiedostamaan ja toimimaan itsenäisesti. Se on vähän semmoinen abstrakti aihe ja me ei oikein ehkä ymmärretäkään, mitä semmoinen voisi olla tai mitä se ehkä tarkoittaisi. Ja 2 viimeistä onkin ne isoimmat. Valta. Se, kuka omistaa nämä keinoälyt, sillä on valta. Ja se valta on tullut ilman demokratiaa. Se on tullut markkinoiden ehdoilla. Me tarvitaan näitä koneita ja ne on hyödyllisiä. Ja nämä yritykset kehittää niitä meille. Se on hyvä asia. Mutta se antaa niille samalla todella paljon valtaa. Ja tämä on mielenkiintoinen aihe esimerkiksi sen takia, että jos mä haluan koneen tuottavan mulle kuvan, missä olisi perhe jouluaamuna, niin siihen liittyy usein pariskunta ja sitten siihen liittyy ehkä pieniä ihmisiä. Ja pienet ihmiset aiheuttaa paljon huolta internetin maailmassa, jonka takia kone ei välttämättä anna mulle semmoisia kuvia. Nämä on niitä pieniä vallankäyttöjä, mitkä tulee olemaan suuressa roolissa tulevaisuudessa. Ja siihen liittyen se valta ei tule siitä, kuka omistaa sen ohjelman, joka pyörittää sitä keinoälyä, vaan se valta tulee siitä, kuka omistaa sen tietokannan, millä se keinoäly on opetettu. Ja sitten tämä kevyt ja viimeinen asia, ihmiskunnan vääjäämättä tuleva eksistenssiaalinen kriisi, joka liittyy siihen, että miten me tehdään töitä, miten me tehdään yhtään mitään. Nämä koneet on auttamassa meitä noin lähtökohtaisesti, mutta me joudutaan miettimään uudestaan aika monta juttua. Ei kyllä mitään syytä alkaa kuitenkaan synkistelemään. Tämä tulee menee ihan todella hyvin. Se on vaan tärkeää, että me käydään nämä keskustelut.
ja nauttikaa.